No niin, tässä videossa käydään läpi moottoripyöräketjujen rasvaus. Ekana käydään läpi, että mihin sitä rasvaa pitää sitten laittaa. Tämä prosessi on eri, jos sä käytät semmoista kovaa vahaa, mutta jos sulla on spray-mallin ketjuöljyä, niin sitten tää sopii sulle. Ja tosissaan se ketjurasva laitetaan tänne, tässä on keskellä nämä rullat, niin tänne reunoille sen väliin, tänne tätä linjaa. Ja samaten tänne toiselle puolelle, tähän niin kuin sisäreunaan tänne. Eli siis näitä ketjuja ei kannata rasvata täältä ulkopuolelta, ne kannattaa rasvata täältä sisäpuolelta. Ja se syy on se, että kun sä lähdet ajamaan, niin jos sulla on rasva sisäpuolella, niin se keskipakoisvoimasta sitten alkaa työntää sitä rasvaa tämän ketjun läpi ja se levii kaikkialle samalla kun nämä myös pyörii ja hyörii nämä linkit täällä. Mutta jos sä laitat sen ulkopuolelle sen rasvan, niin ensinnäkin se ei sitten uppoudu tänne kaikkialle niin hyvin. Ja sitten toiseksi suuri osa mitä se tekee on se, että se vaan linkoo sitten ajossa takalokariin ja kaikkialle. Niin. Ja tosi tärkeä asia tässä muistaa on se, että ei sprayjaa tässä renkaan kohdalla. Koska jos tätä ketjuöljyä menee renkaaseen, niin tämän tehtävä olla liukas, niin sitten sen jälkeen sulla on myös liukas rengas. Tähän voi myös sitten laittaa paperin takapuolelle, pitää semmoista perus vaikka talouspaperia taustalla, ettei ruihki maahan, mutta jos sä et oikein tiedä mitä ketjuöljyä käyttää, niin mä itse tykkään käyttää esimerkiksi tätä Motorexin Roadia. Sitten on erikseen Adventure ja Offroad, jos ajat semmoista ajoa, mutta tiekäyttöä mä oon todennut, että tää on aika hyvä öljy. Ja sitten tää ketjun laittamisen on muutama eri tapa, käydään ne läpi. Ensimmäinen tapa on se, että sulla on vaihde vapaalla ja pyörä sivutukialalla, niin sitten vaan sprayjaa täältä tämän läpi tämän näkyvän osan. Ja sitten työntää pyörää eteenpäin sen verran, mitä tää nyt liikkuu. Joku varmaan 40 senttiä eteenpäin. Sitten vetää seuraava pätkä molemmin puolin siis. Ja toistaa niin kauan, että tää koko ketju on rasvattu. Sitten toinen tapa on se, että kävelee täällä pyörän rinnalla, kun kaveri työntää ja sprayjaa tässä koko ajan samalla kun tää ketju pyörii, niin ne läpi ne molemmat puolet. Ja sitten tämä kolmas tapa, mitä mä itse myös käytän, on pyörän nostaminen keskialalle tai pukille tai vastaavaa. Sitten pyörä käyntii ykkösvaihde päälle, rengas pyörii tyhjää, niin sitten tästä on helppo yksi sprayata samalla kun tämä rengas pyörii ympäri. Mutta tämän kanssa pitää olla tosi varovainen, että tämä rengas ei missään nimessä koske maahan, koska sen jälkeen se työntää tämän pois keskialalta ja jatkaa omaa matkaa se pyörä. Niin ettikää sitä varten kova ja tasainen alusta. Ja mä nyt näytän seuraavaksi, että miten tämä rasvaus tapahtuu tällä kolmannella tavalla, eli takapyörä ilmassa vaihde päällä. Ja sitten sen kannattaa rasvauksen jälkeen antaa hetki pyöriä siinä tyhjää, että se pääsee vähän levittäytyä se ketjurasva ennen kuin lähtee ajelemaan. Ja niin kuin tuosta myös varmasti näkee, niin tämä ei ole todellakaan toi mikään turvallisin tapa. Että toi ketju saattaa just tolleen pomppia hieman tuossa rasvauksen aikana ja tälleen. Niin jos tätä taktiikkaa käyttää, niin ehdottomasti käyttäkää semmoista ketjureitä, missä on se pitkä pilli, ettei se teillä mene mitään sormia tonne ketjun lähelle. Toivottavasti tästä on sulle jotain hyötyä. Nähdään ensi videossa.